Itse näen vahvasti tulevaisuuden tekijöinä tämän päivän lapset ja nuoret. Ja sen takia näen, että päiväkodeissa ja kouluissa, mutta myös harrastustoiminnassa ja erilaisessa yhteisötoiminnassa tulisi luoda näitä uusia rutiineja ja aktivoida lapsia itse miettimään näitä erilaisia vaihtoehtoisia malleja tulevaisuudelle, kuinka toimia ja rakentaa sitä ja arkea. Toisena nostasin esille sen, että julkisen sektorin, siis valtion ja kuntien lisäksi on todella tärkeää, että yritykset ja kansalaiset, kansalaistoimijat olisi yhtä lailla vastuussa ja rakentamassa näitä uusia pelisääntöjä ja viemässä tätä kestävää kehitystä eteenpäin, jonka osana on nämä ympäristökysymykset, mutta myös oikeudenmukaisuus. Ja sitten kolmantena mä näen todella tärkeänä sen, että suomalaiset yrittäjät on aktiivisia toimijoita kansainvälisillä areenoilla. Siellä on hienot mahdollisuudet vaikuttaa niihin pelisääntöihin, joilla tulevaisuudessa rakennetaan kestävää liiketoimintaa, tehdään kauppaa yli valtioiden rajojen. Ja se on hieno mahdollisuus yrittäjille myös olla mukana tekemässä kestävää tulevaisuutta.